Tässä on kissakiska, eli verkotettu terassi, missä meidän kissat ulkoilee ympäri vuoden. Ja sen lisäksi ne ulkoilevat meidän ihmisten kanssa täällä meidän pihalla kissakiskan ulkopuolella näin. Eli Hiskillä esimerkiksi on kaulapanta. Pienelle koiranpennulle tarkoitettu kaulapanta, jossa on kiinni 5 metriä puuvillaista puutarhanarua. Se on kevyttä, eli kissan ei tarvitse vetää kivirekeä perässään, mutta se on kuitenkin kestävää. Ja Juju, joka on tämä meidän mestarikarkuri, niin sillä on sitten taas 10 metriä tätä samaista narua. Ja me ei siis pidetä näistä naruista kiinni, kun kissat ulkoilevat, mutta narut antaa meille pelivaraa, jos kissat päättää lähteä aidan yli haneen, niin ehdimme sitten vielä ottaa narun päästä kiinni ja pelastaa tilanteen ennen kuin kissa katoaa horisonttiin. Ja koska Juju on potentiaalisin karkaaja ja vikkelin jaloistaan, niin sillä on 10 metriä hihnaa, että hidas ihminenkin ehtii reagoida.